No niin, täällä on taas palasina tämä kelloradio. Nyt tuli mieleen, että sen voisi vaikka maalata vähän retroman väriseksi. Ja täällä on nyt purettu kaikki osat ihan erilleen nämä kuoriosat ja ajattelin, jos laittaisi Commodore 64 väriä pintaan. Tämä on aika lähelle sitä, niin sillä jos maalaisi päälyosan tai minä panen oikeastaan kahta eri väriä. Minä laitan tätä tummaa, mikä on vähän niinku tuossa Commodoren monitorissa tuo, mikähän malli se nyt oli 1005, en muista nyt mallin nimeä, mutta siinä on takaosa on tumma ja sitten etupaneeli on mikä tuo nyt on tuo Commodoren väri, niin sillä koitetaan tehdä tämä.